vuorossa alle 23-vuotiaat nuoret miehet ja kuvissa Italian Andrea Lalli vie tätä juoksua komealla tyylillä lähes selkään. Barak, turkkilainen ja Murad Amdouni, Ranska kolmas. Sitten tulevat kolme brittiä, yksi ranskalainen ja taas britti. Joo, tuossa alkutaipaleella sellainen nimi kuin Pekele oli johdossa ja hän ei tietenkään ole näitä etiopialaisia, vaan hän on Belgian Jeteshela Atelav Pekele ja runnoi niin kovaa siinä 4 kilometrin asti, että putosi oikein kunnolla. Ilmeisesti joku pieni reisivamma tuli ja keskeytti sitten kyydistää. Mutta tämä Andrea Lalli aivan loistavalla askeleella pistää mutavellissä. Mukana muuten 4 suomalaista. Jarkko Järvenpää, Miro Laurila, Riku Marttinen ja Rami Tuokko. Kyllä. Heitä ei vaan tässä ihan kärkiporukassa ole kyllä näkynyt. Joo, ja tässä nähdään, kun Lalli pistelee tuolta ulkoreunaa, koska tuo sisäreuna on niin mutavellia jo, ja kyllä on niin kaunis askel kaverilla. Tässä on 3 brittiä muuten tässä kärkiryhmässä. Siinä on Andy Vernon, Keith Gerrard ja sitten John Beattie, joo kyllä. Ja sitten ranskalaisia miehiä, Benjamin Malati ja Murad Amdouni. Eli siinä on tämä kärkiryhmä ja miten kaveri juokseekin noin kevyesti? On kyllä todella hienon näköistä menoa. Maileri pistelisi jossain Mondolla. Nimenomaan. En puhu pelkästään tuosta juoksutyylistä. Puhun nimenomaan siitä kimmoisuudesta, kun kuitenkin tiedämme, että tuo alusta antaa niin paljon periksi, niin tämä Lallin meno on kyllä niin kimmoisa. Eikä esimerkiksi tällaista kuin Britiltä tässä Vernonin menossa, että kaveri hieman tuonne uppoaa. Ja tässäkin nämä juoksijat joutuvat hartiavoimin tekemään työtä, että pääsevät eteenpäin. Niin Lalli menee kyllä sen näkö kuin gaselli. Se on ihan totta. Lalli. Täältä tulevat sitten muut. Selim Bayrak, turkki. Ja Andy Vernon. Kovin pitkää matkaa näilläkään juoksijoilla ei enää maaliin ole. Ja kyllä tässä ihan ihmeitä pitää sattua, että Lalli ei tätä hommaa voita. Nimittäin tuo juoksutapa on kyllä niin herkä ja helpon näköistä, että ei voi kaveri sammua enää viimeisen reilu kilometrin aikana. Se on ihan totta. Ja tässä viimeinen kilometri alkaa ihan juuri ja kyllä mitallisijat on jaettu. Nämä juoksijat sitten taistelevat näistä joukkuesijoituksista. Ranska ja Iso-Britannia tässä taistelee kyllä joukkueen voitosta ilman muuta. Niin, pronssisijasta kyllä vielä tullaan kamppailemaan ihan tosissaan. Lalli, Bayrak, Vernon. Ja sitten tulevat nämä britit ja ranskalaiset. Mutta näyttää siltä, että toden totta kyllä, kyllä no, hopeamitalista taistellaan. No nimenomaan hopeamitalista tässä taistellaan. Mutta Lalli on viemässä kyllä juoksua, se on ihan selvää. Joo, nyt on vajaa kilometri enää matkaa maaliin ja on tuossa tuo yksi nousu ja sen jälkeen lasketaan sinne maalialueelle ja tässä kaksikko sitten taistelee tiukasti hopeamitalista, Andy Vernon ja Selim Bayrak. Aika monen koko ja painoero on näillä Vernonilla ja Bayrakilla. Voisi kuvitella, että tällaisissa maastoissa kevytrakenteiset kaverit menisivät helpommin eteenpäin eikä uppuaisi tuonne mutaan. Mutta saa sitten nähdä aikanaan, kun on vuorossa miesten kymppi, missä kunnossa tämä rata on. Andrea Lalli voitti vuonna 2006 tuon nuorempien sarjan, eli hänellä on jo yksi Euroopan mestaruus plakkarissa. Ja nyt on kyllä tulossa, voisin uskoa näin, seuraava Euroopan mestaruus. Katsotaan sitten, minkälaisille sijoille suomalaiset Järvenpää, Laurila, Marttinen ja Tuokko yltävät. Nyt lähtee kyllä Andy Vernon Selim Bayrakista, turkin miehestä, eroon. Ja
Lalle jatkaa vielä tuota pientä vastamäkeä, kunnes sitten laskeudutaan tuonne maalialueelle. Ahdistajia ei näy kyllä kovinkaan lähellä näille mitallisteille. Selin Bayrak joutuu antamaan periksi ja kaukana siellä takana tulevat muut. Nyt enää tämä myötämäki ja sen jälkeen kädet ylös ja voitto on sinun. Andrea Lalli, Italia. Siellä näkyy Tossu ja Bayrakin takana ja Bayrakkin joutuu pistelemään oikein kunnolla, että pystyy pitämään tuo mitallisia. Aivan sieltä sisältä puhtaalta puolelta tulee Lalli. Nyt ei muuta kuin lippukatsomosta. Viimeiset 10 metrit on Lallilla enää matkaa maaliin ja katselee sinne taaksepäin Vernon kakkonen ja Bayrak kolmas. Sieltä Lallilla isot rituaalit tähän loppuun ja Andy Vernon kakkosena. Joo, ja Bayrak kyllä joutuu tekemään vielä töitä, muuten sieltä tullaan todella kovaa takaa. Juuri ja juuri mies pääsee, no joo, hän höllää vaan tuossa, kun hopea meni. Ja kyllä meni tiukoille. Siinä tuli sekunnin ero. Bayrak vähän ikään kuin laski, että ei tässä mitään hätää ole. Yritetään muuten katsoa suomalaisia. Nyt on 10 miestä tullut maaliin ja Järvenpää Laurila Marttinen Tuokko on tuo suomalaisporukka, joka mukana on. Komea voitto, Andrea Lalli. Ja tästä mennään sitten mainoskatkolle hetki kuluttua miesten kisa. Series 5 parannajukoneessa on ainutlaatuinen aktiivinen trimmeri, joka nostaa ja leikkaa ongelmalliset ihokarvat ja tekee ihosta sileän. Niin sileä, niin vastustamaton. Brown